Koko maailman historian aikana vain yhtä ei ole voitu ostaa rahalla, nimittäin koiran hännän heilutusta. Niinpä tämä tarina omistetaan kunnioittavasti kaikille koirille, kaunottarille ja kulkureille. Voit seurata sitä itse kirjastasi, aina kun kuulet tämän äänen. On aika kääntää sivua. Aloitetaanpa. Eräänä jouluaattona kulti sai mieheltään hyvin erikoisen lahjan. Hän avasi käärepaperin ja sieltä hypähti ihastuttava koiranpentu. Voi Jukka kulta, se on ihana. Annan sen nimeksi Kaunotar. Jukka kullan ja kultin asunnosta tuli Kaunottarelle onnellinen koti. Iltapäivät hän vietti puistossa kultin kanssa. Ja aina kun Jukka tuli töistä, Kaunotar juoksi häntä vastaan. Eräänä päivänä Jukalla oli mukanaan yllätys Kaunotarelle. Ole hyvä tyttö, ikioma kaulapanta ja veromerkki. Menepäs näyttämään niitä Tupsulle ja Jalolle. Kaunotar asteli ylpeänä naapurin koirien luo. Huomaatko mitään erilaista, Tupsu? No, mutta Kaunotar, sanoi Tupsu. Sinulla on kaulapanta. Tupsu jatkoi. Ja näyttää kalliilta. Myöhemmin kesällä Kaunotar huomasi muutoksen Jukkakullassa ja Kultissa. Leikit ja kävelyt loppuivat. Sen sijaan Kulti vain istui kotona ja kutoi. Kaunotar parkaistui ulkona ja ihmetteli, miksi isäntäväki käyttäytyi niin omituisesti. Selitys saapui muutama viikkoa myöhemmin. Talossa oltiin hyvin innostuneita. Jukkakulta soitti riemuissaan Saaratädille. Se on täällä! Ja se on poika! Olen isä! Kaunotar hiipi yläkertaan ja kurkisti koristeltuun kehtoon. Voi, sehän on kaunein ihminen, mitä olen ikinä nähnyt. Tämän takia Jukkakulta ja Kulti ovat käyttäytyneet niin omituisesti. Kaunotar riensi ulos ja kertoi Jalolle ja Tupsulle uudesta vauvasta. Samalla veromerkitön kulkukoira saapui pihalle. Hän asteli Kaunotaren eteen. Hei pikkuinen! Satuin kuulemaan keskustelunne ja mielestäni olette aivan väärässä. Pikkuvauvat ovat söpöjä ilon pilaajia. Tupsu oli kuullut tunkeilijasta. Hänen nimensä oli Kulkuri ja hän onnistui aina pakenemaan rankkurin kynsistä. Tupsu ei pitänyt hänestä. Häivy, senkin sekarotuinen! Kun Jukka Kulta ja Kulti poistuivat viikonlopuksi, Saaratäti saapui kaitsemaan lasta. Ja valitettavasti hän oli tuonut siamilaiskissansa mukanaan. He olivat varsinaisia ilkiöitä. Toinen hyökkäsi heti kanarialinnun kimppuun, samalla kun toinen yritti lounastaa kultakalan. Kaunotar sai estettyä heidän aikeensa, mutta vasta kun he olivat hajottaneet koko olohuoneen, Saaratäti saapui juosten paikalle. Taivaan vallat, mikä sotku! Kissan ilkiöt näyttelivät loukkaantunutta ja Saara otti heidät syliinsä. Hyökkäsikö tuo ilkeä koira teidän kimppuun, pikku enkelini? No, me näytämme sille öykkärille. Saaratäti ei hukannut aikaa. Hän nappasi Kaunottaren ja marssi lähimpään eläinkauppaan. Tarvitsen kuonokopan ja vahvan. Kauppias sitoi kopan Kaunottaren kuonoon. Se oli niin tiukka, että hän sai tuskin kuonoaan auki. Kaunotar rimpuili Saaratädin otteesta ja pakeni hädissään kaupasta. Hän juoksi pitkin katuja yrittäen irrottaa koppaa päästään. Pian hän huomasi olevansa eksyksissä. Laitakaupungilla. Kolme isoa koiraa ajoi häntä takaa muristen ja irvistellen, kunnes Kaunotar joutui umpikujaan. Irvistelevien koirien lähestyessä kulkukoira loikkasi Kaunotaren ja kiusaajien väliin. Se oli Kulkuri. Hän taisteli koiria vastaan ja ajoi heidät vinkuen pakoon.
Sitten hän kääntyi kaunottaren puoleen. Hei, Tipu! Mitä sä täällä päin vaellat? Mä luulin, että... Kuonokoppa! Voi tyttöparka, tuo me otetaan pois. Tule! Kulkuri johdatti kaunottaren eläintarhaan. He löysivät lammelta majavan kiskomasta tukkia veteen. Anteeksi, mutta mielestäni tarvitsisitte tukivetäjän. Ja aivan sattumalta tämä nuori neito tässä esittelee sinulle aina toivoan pikkujättiläisen joka kotiin. Napatkaa se irti ja saatte pitää se. Majavana kersi hihnan poikki ja kaunotar oli vapaa kuonokopastaan. Tule pikkuinen, meidän on juhlittava tätä. Kaikki tuntuivat tuntevan kulkurin ja ottavan hänet avosyli vastaan. Hän söi joka viikonpäivä eri paikassa. Tänään on keskiviikko, pikkuinen. Se tarkoittaa, että syömme Tonilla. Pidät siitä. Toni oli varannut vieraalleen lautasellisen luita, mutta nähdessään kaunottaren hän päätti tarjota herkullisen annoksen spagettia ja lihapullia. Sitten Toni otti haitarinsa ja lauloi kauniin rakkauslaulun kaunottaren ja kulkurin syödessä kynttilävalossa. Kaunotar ihaili kulkurin huoletonta elämää. Se oli niin erilaista. Romanttisen illallisen jälkeen kaunotar ja kulkuri kävelivät puiston läpi kaupungin reunalla sijaitsevalle kukkulalle. Katso tuonne, Tipuseni. Avara maailma ilman aitoja. Missä kaksi koiraa löytää seikkailuja ja elämyksiä. Kuulostaa ihanalta, kulkuri. Mutta kuka sitten huolehtii Jukkakullasta, Kultista ja vauvasta? Totta, pikkuinen. Taidamme olla liian erilaisia. Saattaessaan kaunotarta kotiin, kulkuri huomasi yhdellä pihalla parven nukkuvia kanoja. Tule! Herätetään nuo laiskat, paksut linnut! Mutta eihän tehdä pahaa, kulkuri. No ei, vähän vaan säikytetään niitä. Sitä tulee hauskaa. Vimmatusti haukkuen kulkuri juoksi pihalle. Kanat räpyttivät ja kaakattivat, kunnes niiden omistaja saapui paikalle haulikon kanssa. Se oli lähtömerkki. Tule, Tipu! Kaunotar yritti pysyä kulkurin kannoilla tämän pinkoessa pihojen ja aitojen yli, mutta jäi pian jälkeen. Silloin rankkuri nappasi kaunottaren ja vei hänet koiratarhaan. Se kulkuri ei olisi uskonut, että hän jättää neidon pulaan. Kaunotar ei ollut koskaan ollut niin peloissaan ja nöyryytetty. Koiratarha oli täynnä surullisia kulkukoiria, jotka katselivat kaihoisesti kaunottaren veromerkkiä. He kertoivat kaunottarelle, että sen avulla hän pääsisi kotiin. Pian saaratäti kävi hakemassa kaunottaren kotiin, mutta rangaistukseksi hän kahlitsi kaunottaren koiran koppiin. Kaunotar oli surullinen kulkurin saapuessa paikalle. Hei, Tipu, kuulin mitä tapahtui. Tulin kertomaan, kuinka pahoillani olen. Sinä pakenit ja minä sain syyn niskoilleni. Olin niin hämmentynyt ja peloissani. En tahdo nähdä sinua enää ikinä. Hyvästi! Kulkurin edessä lähtöään kaunotar näki ison ruman rotan kiipeävän ikkunasta vauvan huoneeseen. Kaunotar repi ketjuaan ja huusi kulkuria apuun. Kulkuri pian! Lastenhuoneessa on rotta! Kulkuri juoksi taloon ja portaita ylös suoraan vauvan huoneeseen. Rotta oli juuri lähestyvässä vauvan kehtoa. Kulkuri hyökkäsi sen kimppuun ja tappoi sen. Saaratäti heräsi meteliin. Hän riensi vauvan huoneeseen. Sinä ilkeä hurta! Hyökkäät vauvan kimppuun! Saaratäti ei edes huomannut rottaa. Hän ajoi kulkurin komeroon ja lukitsi oven. Nyt kutsun rankkurin ja hän saa lopettaa sinut! Tupsu ja Jalo katsoivat, kun kulkuri lukittiin rankkurin autoon. No niin, Jalo. Siinähän menee koiratarhaa. Mä arvasin heti, kun mä näin sen, että se ei ole kiltti. Mutta en luullut, että se hyökkäisi vauvan kimppuun. Juuri silloin Jukka Kulta ja Kulti saapuivat kotiin. Kaunotar tempaisi vielä kerran ja ketju katkesi. Hän juoksi taloon ja haukkui Jukka Kullalle. Katso, Kulti.
Kaunotar yrittää sanoa jotain. Mitä nyt, tyttö? Kaunotar juoksi yläkertaan ja näytti Jukkakullalle, mitä oli tapahtunut. Hyvänen aika! Kulti, tule tänne! Miten nyt, Jukka? Rotta! Silloinhan Kulkuri on viaton. Hän pelasti vauvan. Mutta nyt hänet on viety koiratarhaan lopetettavaksi. Kun Tupsu kuuli tämän, hän häpesi. Jalo, me erehdyttiin pahasti. Meidän täytyy pysäyttää ne vaunut. Jalo ja Tupsu ryntäsivät rankkurin perään raivoisasti haukkuen. Hevoset säikähtivät ja nousivat takajaloilleen. Vankkurit kaatuivat ja ovi rämähti auki. Kulkuri oli vapaa. Jukka, Kulta ja Kulti olivat niin kiitollisia Kulkurille, että ostivat hänellekin veromerkin. Nyt hänkin oli perheenjäsen. Ja seuraavana jouluna Kaunottarella ja Kulkurilla oli ihan oma perhe. He saivat 4 ihastuttavaa pentua. Herppupala, mitä saa? Vaan ei ole sitten hiivitä.
Siellä, missä lapsi on maitoa.